Tähän on piirretty suora, y on 2x miinus 2. Sitten kysytään, että toteuttaako piste 6,11 yhtälön y on 2x miinus 2. Sama kysymys suomeksi, onko piste suoralla? Tämä tutkitaan laskemalla. Tässä on x-koordinaatti, tuossa on y-koordinaatti. Otetaan tuosta y pois ja laitetaan tilalle 11. Kopioidaan on-merkki. Tästä x pois ja laitetaan tilalle 6. 2 kertaa 6 miinus 2. Sitten lasketaan. Y on 12 miinus 2 eli 10. 11 ei ole yhtä suurta kuin 10. Epätosi, piste ei ole suoralla. Entäpä jos pisteen koordinaatit ovat 6 ja 10? Toteuttaako tämä piste yhtälön y on 2x miinus 2? X-koordinaatti, y-koordinaatti. Sijoitetaan nämä luvut yhtälöön. Y:n paikalle tulee 10 ja x:n paikalle tulee 6. Lasketaan 2 kertaa 6 miinus 2 on 10. Tämä on tosi, eli piste 6,10 on suoralla y on 2x miinus 2.